On tosi hienoa olla teidän kanssanne täällä tänä iltana. Ja koska te olette saapuneet tähän iltaan, niin mä ajattelen, että te olette kiinnostuneet näistä aiheista. Ja sen vuoksi mä voin puhua sen mukaan, mitä mä olen ajatellut. Mä toivon, että taivaan isä on mukana tässä kaikessa, mitä tänä iltana tapahtuu, mitä mä puhun ja mitä teidän mielissä herää. Että me voitais tämän illan myötä oppia jotain uutta ja kokea jotain uutta. Ja jotain semmoista, mikä vapauttaa, mikä tuo toivoa ja mistä olisi meille jotain myös jännittävää ja rohkaisevaa tulevaisuutta ajatellen. Joo, nämä kaksi teemaa on mulle erityisherkkyys ja kutsumus. Ne on mulle kovin läheisiä. Ja sen vuoksi valitsin, kun Jouni minuun otti yhteyttä ja toivoi erityisherkkyyttä ja kysyi, että mistä näkökulmasta on puhua. Niin oman sen terapiatyön kautta, mitä mä teen psykoterapeuttina, mulle on vahvasti noussut se, että erityisherkkyys on tärkeä asia, mutta monesti sit voi jäädä niin, että voi jäädä jumiin niihin asioihin, jos ei ole jotain, millä pääsee eteenpäin. Ja mä ajattelen, että kutsumus on semmoinen asia, mikä kutsuu meitä eteenpäin. Ja mä käsittelen tätä kutsumusasiaa enemmän tämmöisestä unelmien näkökulmasta. Se, miten mä lähestyn näitä teemoja, niin mä lähestyn hyvin henkilökohtaisesta näkökulmasta ja sitten myös tutkimuksellisesta. Tässä ensimmäisen tunnin aikana aika paljon sitä, että tuon teille paljon tietoa, mitä te ehkä toivon mukaan haluatte. Sitten terapian työstä saadusta näkökulmasta ja sen lisäksi myös hengellisestä näkökulmasta. Vähän ehkä kerron itsestäni, koska uskon, että kovinkaan monelle mä en ole mitenkään tuttu kasvo. Mä olen syntynyt perheeseen, johon kuuluu minun lisäkseni kaksi veljeä ja vanhemmat. Ja sitten mun ollessani 8-vuotias, niin mun äitini kuoli mun nuoremman veljeni synnytykseen. Ja sain sitten äidin puolen seuraavana keväänä. Ja meidän perheessä tapahtui ihan tosi paljon isoja asioita sen mun äidin kuoleman jälkeen. Hyvin traagisia kuolemia, päihteiden käyttöä, väkivaltaa ja semmoista. Elin hyvin turvattomasti ja vailla huolenpitoa ja ne varjosti mun lapsuuttani. Ja sen keskellä mä olin hyvin herkkä lapsi. Sen äidin kuolemasta johtuvasta traumasta, niin sen vuoksi mä sitten tavallaan elin tämmöistä trauman jälkeistä stressiä. 10 vuosia tietämättä, että minulla semmoinen oli. Ja sen lisäksi minulla oli tämä taakka siitä, taakka nimenomaan, että minä olin herkkä. Ja mä oireilin hyvin psykosomaattisesti, eli sisäänpäin. Mun kropassani tunsin sen kaiken. Ja kätkin ne tunteet, mitä koin, niin sisälleni. Sitten mä olin tommonen teinityttö, kun sit kohtasin elämässäni Jeesuksen. Ja koin jo tuolloin nuorena, että mä haluan auttaa ihmisiä. Ja haluan palvella myös Jumalaa. Ja mä koin sen heti alusta saakka semmoisena kutsumuksena, että tää on semmoinen juttu, tapahtuu mun elämässäni mitä vaan. Ja se onkin ollut iso osa mun elämää, että halu palvella on vienyt minua erilaisten vaiheiden kautta. Ja halulla palvella on ollut luonnollinen yhteys myös minun unelmiini.
Ja mä oon tuntenut hyvin nopeasti sen, jos mä en olekaan enää siinä mun kutsumuksessani. Mä alan sen kokea itsessäni. Aikoinaan silloin hyvin nuorena jo mä koin sen, että mä halusin auttaa nimenomaan lapsia ja nuoria, koska se oli se, mistä mä olin jäänyt itse paitsi. Ja sitten tuli jossakin vaiheessa mun elämässä semmoinen, mä olin päälle 30, kun koin, että mä halusin auttaa semmoisia lapsia ja nuoria, jotka tarvitsee ympärivuorokautista tämmöistä hoivaa ja huolenpitoa. Ja siinä vaiheessa mulla ei ollut semmoista, mä ajattelin, että se ei ole mikään tämmöinen hoitolaitos, mitä tänä päivänä on paljon lapsille ja nuorille ja on perhekoteja ja muita. Mutta mä en tiennyt, mikä se on, ja yllättäen sitten mun eteen avautui työ lähetyslasten parissa tuolla Aasiassa. Ja sitten 90-luvun lopulla sitten mä halusin auttaa jo lasten ja nuorten perheitä täällä kotimaassa. Ja siitä pienimuotoisesta työstä, mikä lähti alkujaan liikkeelle, kasvoi aikamoinen työmuoto mun silloisessa kotikaupungissa ja sitten myöhemmin valtakunnallisesti ja sitten myös tuonne Eurooppaan laajentuen. Ja jossakin vaiheessa mulla oli semmoinen hyvä ystävä, joka oli mua parikymmentä vuotta vanhempi, semmoinen psykologi. Ja mä aina ihailin häntä suunnattomasti ja mä ajattelin, että mä haluaisin olla niin kuin toi Seija, joka istui siinä tuolissansa ja hän auttoi ihmisiä. Hän rauhallisesti ja tyynesti neuvoi näitä ja kuunteli näitä ihmisiä. Ja mulla oli semmoinen, että voi kun mä joskus voisin tehdä tota työtä. Mutta en kuvitellut ollenkaan, että minusta siihen olisi, mutta jossakin vaiheessa sitten ystävien kehotuksesta mä sitten läksin kuitenkin noihin opintoihin ja aluksi työnohjaaja-opintoihin ja sitten myöhemmin psykoterapia-opintoihin. Ja itse en koskaan uskonut, että näin arvokkaalla tavalla, niin mä itse koen omasta työstäni, että mä voisin palvella ihmisiä. Mä rakastan työtäni. Ja mä ajattelen, että se on sitä, mitä mä haluan tehdä. Se sopii erityisjärkelle, olla kahden kesken ihmisen kanssa. Tää, että mä seison tässä yleisön edessä, niin mä olen todella epämukavuusalueellani. Mutta siitä huolimatta mä haluan tehdä ja mä haluan tavallaan tätä evankeliumia julistaa. Että erityisherkkyydestä kärsivät voivat vapautua ja kokea sitä suurta lahjaa, mikä Jumala on antanut. Ja mä kohtaan näitä tämmöisiä herkkiä ihmisiä, erityisherkkiä työssäni. Noin 80% vähintään mun asiakkaistani on erityisherkkiä. Ja mä ajattelen, kun mä kohtaan heitä, mutta ensin kohdata itseni erityisjärkkänä ja kaikki ne kokemukset kokeneena. Sen lisäksi mä kohtaan taivaallisen isäni, koska mä tiedän, että ilman häntä mä en pysty tätä työtä tekemään. Hänellä on se kaikki rakkaus, jota mä yritän välittää sitten näille mun asiakkailleni. Mä ajattelen näin, että meidän tämä salaisuus, niin minun työssänikin, ei ole siinä, kuinka oppineita me ollaan. Tai siinä, että miten ammattitaitoisesti me tehdään tätä työtä. Vaan se on nimenomaan siinä sydämellisessä lämmössä, jolla Jumala meitä rakastaa ja jota me sitten välitetään noille ihmisille. Kun Jeesus kulki maan päällä, hän kohtasi hirveän erilaisia ihmisiä ja kaikkihan kohtasi eri tavalla. Hän tunsi erityistarpeet, ihmisten erityistarpeet ja sen mukaan hän sitten osasi vastata tai kohdata nuo ihmiset.
Me saatetaan tulkita ihmisiä hyvin helposti, jos ne on kovin erilaisia, niin omista lähtökohdistamme, niin kuin erityisherkkiä. Aina ei tunnista sitä heti, että mistä sen ihmisen kummallisuus johtuu. Se voi johtua jopa erityisherkkyydestä. Joku sellainen Raamatun kohta, joka mulle on niin kuin herkkyyteen liittyen, sitä ei varmaan helposti liitetä siihen, mutta mä ajattelen, että uskon näin, että se nainen, joka Jeesuksen jalat voiteli kallilla, hyvän tuoksuisella voiteella, oli erityisherkkä. Koska vain erityisherkkä mun mielestäni voi tehdä jotain noin hullua. Voin vaan kuvitella sitä tunteen paloa, mikä sillä naisella oli, ja sitä rakkautta Jeesusta kohtaan ja kiitollisuutta, mitä hän koki tuota mestariansa kohtaan. No sitten varsinaiseen tähän aiheeseen. Eli erityisherkkyydestä nyt tämä ensimmäinen osuus on sillä lailla, että tehdään aika paljon tätä tietoa tästä. Ja sitten toisessa osuudessa me mennään siihen kutsumukseen, jossa on sitä hengellistä puolta aika paljon, mutta mä jotenkin koen, että se mitä on tutkittu, niin sitä tarvitaan, että me ymmärretään asioita. Mutta jos lähdetään siitä liikkeelle, että erityisherkkyys on ehdottomasti Jumalan meille antama lahja. Ja mä haluaisin nimenomaan auttaa niitä erityisherkkiä ja heidän läheisiään niin ymmärtämään paremmin tuota lahjaa. Herkkyys tuottaa ihmisille usein kipua, mutta samaan aikaan se kuitenkin mahdollistaa semmoisen syvän yhteyden Jumalaan. Ja erityisherkkyyteen liittyvät nämä ominaisuudet, tämmöinen vahva empatiakyky ja muut ihmisen kohtaamiseen taidot ja tämmöiset, niin ne on luotuja nyt palvelemaan muita ihmisiä. Ja erityisherkkyys tuo ihmisille paljon surua ja kärsimystä, mutta se tuo myös iloa. Ja ne, jotka sit löytää sen tiedon siitä, että mä olenkin erityisherkkä. Mä en ole sairas, enkä mä ole mitenkään viallinen, enkä vammainen. Aika usein, kun mulle tulee asiakkaita, ne ensimmäisenä kysyy, tai sanoo, että mä tulin varmistamaan, että onkohan mä kuullut, tai vähintään tulossa kuulluksi. Koska semmoisia tunteita erityisherkällä monesti on. Vahvoja erilaisuuden tunteita. Eli erityisherkkyys ei ole mikään diagnoosi. Se ei ole sairaus, vaan se on tämmöinen persoonan ominaisuus, jonka Jumala on antanut 15–20% ihmisistä. Ja se on tämmöinen, joka on meidän hermostomme laitettu. Se on rakennettu niin. Ja ajatelkaa, että tommoinen osa ihmisistä on varustettu tämmöisellä herkkyydellä, niin sillä on, mitä hän on ajatellutkaan näin tehdessään ja luodessaan. Erityisherkkyys on paljon pinnalla, mutta toisaalta se on aiheuttanut myös hyvin paljon tämmöistä negatiivista, koska se ei ole mitenkään niin kuin tähän aikaan sopivaa. Tämä nykyaika ei suosi millään tavalla sitä erityisherkkyyttä. Sylvi-Sanni Manninen, joka on ollut suomalainen ensimmäinen tutkija, joka on tutkinut näitä erityisherkkyyttä. Hän on jo 50-luvulla Suomessa tehnyt tutkimusta. Hän on muuten ensimmäinen psykologiasta väitellyt suomalainen nainen. Ja hän on sanonut, että herkkyys on sellaista sisäistä lepatusta. Herkkä ihminen on kuin ei olisikaan, mutta rekisteröi kaiken. Eli se tuntuu täällä sisällä todella vahvasti ja ihminen on kuitenkin niin, että ihan kuin ei olisi mitään
ja kaikki kuitenkin ympäristöstä rekisteröityy. Ja kaiken taustalla on hermoston reagointiherkkyys. Joskus kun mulle tuli semmoinen, tai erään kerran semmoinen miesasiakas, ja hän sitten kun mä kysyin, että mistäs me juteltaisiin tällä kertaa, niin hän sanoi sitten, että vastasi tuohon kysymykseen, että hengellisesti ja aineellisesti menee hyvin, mutta sielu sattuu. Mun mielestä se oli tosi hyvin sanottu ja hyvät sanat ikään kuin erityisiä tältä mieltä. Se, että noin 15-20% on kaikista ihmisistä on erityisiä, niin siitä puolet on miehiä ja puolet naisia. Että ei niin, että se olisi jotenkin meidän naisten ominaisuus, vaan se on ihan yhtä lailla. Mutta se, että miehet ei sitä helposti tunnusta, ne tunnistavat itsessänsä sen, mutta se ei ole kovin miehekästä olla erityisherkkä. Ja tämä ympäröivä yhteiskunta ei oikein anna sille mitään aplodia, että mies on liian herkkä. Ja herkkyys yleensä on vähäisimmillään nuoruudessa tai nuoressa aikuisuudessa, koska nuori pyrkii mukautumaan ja tunnistaa erilaisuutensa kyllä, mutta ei halua samaistua muihin ikätovereihinsa. Ja herkkyys välittyy myös usein ulkoisesta olemuksesta. Herkällä voi olla tämmöiset pehmeät ja herkät kasvonpiirteet, usein hyvin lapsenomaiset. Ja iästään huolimatta niin he yleensä säilyvät tämmöisinä aika nuorekkaan olosina tai iättömän olosina. Ja hauskinta mun mielestä tässä erityisherkkyydessä on se, että lapsena ja nuorena, kun erityisherkät vaikuttaa tämmöisiltä ikäisiä vanhemmilta, ja niin iän myötä ne muuttuvat entistä enemmän lapsenomaisiksi. Ja musta se on hyvä juttu. On hienoa, että me uskalletaan vapautua olemaan niitä lapsia, mitä meidän täällä sisällä on. Ja jotenkin kokea sillä lapsenomaisella ilolla myös. Ja myöskin koko muulla tunnekapasiteetilla niin, että se näkyy. Se, että kun erityisherkkä tai normaali ihminen reagoi ympäristöstään noin kolme asiaa, niin erityisherkkä samassa ajassa poimii näitä 10 ärsykettä. Ja hän tavallaan hankilaa sen sillä hetkellä. Ja tämmöiset tavanomaiset ärsykkeet, mitkä ei normaalisti ihmisiä ärsytä, niin erityisherkkä voi kokea ne todella itseään rasittavina asioina. Ne voi olla tosi pieniä ja mitättömiä asioita, mutta hän vaan kokee ne häiritsee. Ja monien erityisherkkien intuitio on hirveän vahva. Usein he sanoo, että mä tiedän, mutta mä en tiedä, miksi mä tiedän. Semmoinen tunne heillä on. Ja se, että yleensä tämmöiset herkkävireiset havainnot, ne vaatii niin kuin sopivan määrän kriittisyyttä, ja sitä ei kyllä erityisherkältä puutu. Sitä on ihan riittävästi. Ihan vaikka muille jakaa. Sitten erityisherkkyys voi näkyä, tai se näkyy fyysisenä herkkyytenä, se näkyy psyykkisenä herkkyytenä, sosiaalisena herkkyytenä ja sitten myös hengellisenä ja henkisenä herkkyytenä. Ja mä
vähän tuosta ensin fyysisestä herkkyydestä, joka on tämmöistä aistiherkkyyttä. Ja se ei tavallaan niin kuin erityisherkkyys, kun se ei sovi tähän nykyyhteiskuntaan, niin erityisherkät on kovilla. Elämää ja meteliä ja ihmisiä ja kaikkea on joka puolella hirveästi ja niitä erityisherkät usein pakenee. Sen lisäksi kaikki tämmöiset niin kuin valoärsykkeet ja muut voi olla erityisherkälle liiallista. Sitten tästä psyykkisestä herkkyydestä, niin oikeastaan parhaiten kuvaa se ilmaisu, että ei suositella herkille ihmisille, eikö näin sanota televisio-ohjelmissa. Ja mä allekirjoitan tuon, että jos lukee, niin sitten on parasta jättää katsomatta, koska seuraava yö voi olla uneton. Tai että mä oon itse huomannut, että ei kannata mihinkään jääkiekkomatseihin lähteä tai nyrkkeilyotteluihin tai muihin semmoisiin, missä tavallaan on jännitystä tai raakuutta tai muuta. Se on herkälle yleensä liikaa. Ja se tuntuu usein sitten ahdistuksena ja semmoisena kehollisina aistimuksina. Ja usein monet sanoo, että sitten ei nukuta sen jälkeen. Sosiaalinen herkkyys siis sitten tarkoittaa tämmöistä niin kuin kykyä havaita tämmöiseen sosiaaliseen vuorovaikutukseen liittyviä yksityiskohtia hyvin tarkasti ja tehdä niistä päätelmiä. Et yhdellä silmäyksellä erityisherkkä tietää, että kun hän tulee esimerkiksi työpaikalla kahvihuoneeseen, niin hän huomaa, että millainen olo toisilla on, että kuka on milläkin jalalla noussut ylös. Ja hän lukee tosi tarkasti ilmeitä ja muuta semmoista sanatonta viestintää. Ja tunnistaa usein semmoistakin, minkä on tarkoitus pysyä piilossa. Kuten esimerkiksi jotain alkavia ihmissuhteita tai muuta, niin hän niin kuin tajuaa, että mistä on kysymys. Tai sitten herkkä voi olla hyvin vaivautunut, jos hän näkee, että aistii ihmisten välillä jotain sellaisia asioita, mistä hän ei saa oikein otetta, että mitä tässä on, ja ei pysty vaikuttamaan siihen tilanteeseen. Sitten taas tämä henkinen ja hengellinen herkkyys, niin erityisherkkyyteen liittyy nimenomaan tosi vahvasti tämmöinen hengellinen ja henkinen herkkyys. Ja usein he hakeutuvatkin erilaisten hengellisten ja uskonnollisten yhteisöjen lähelle. Ja kokevat myös tämmöisen inhimillisyyden, kauneuden, aitouden ja rehellisyyden. Ja, niin ne on heille tosi tärkeitä asioita. Ja erityisherkillä on myös se, että he kokee syvää omatunnon herkkyyttä. Ja mä oon havainnut, että tavannut tämmöisiä herkkiä, jotka ei tunnusta olevansa kristittyjä, mutta he kuitenkin koko ajan puhuu huonosta omasta tunnosta. Eli se omatunnon herkkyys on siellä olemassa. Sitten se, että erityisherkät saattaa kokea jonkun pyhän hengen läsnäolon aivan pienistä henkäyksistä ja pelästyä niitä semmoisia myrskylailla tulevia kokemuksia. Mun mielestä on paljon näitä, jotka on kirjoittanut näitä erityisherkkyyteen liittyen nyt, ja mäkin olen saanut olla kahden kirjan mukana nyt tässä niin kulkemassa. Janna Satri, joka on nyt viime vuonna yksi kirja on valmistu, Sisäinen lepaatus, ja nyt tuli ihan vastottain uusi kirja, Erityisherkkyys ja kiusaaminen. Niin Janna mun mielestä erittäin hyvin kuvaa erityisherkkyyttä, kun me katsotaan siitä, että miten se kuormittaa ihmistä.
niin hän kirjoittaa, että ihmiset, jos ihmiset olisivat soittimia, niin herkät ihmiset olisivat poikkeuksellisen herkkävirvisiä soittimia. Niiden luontainen ääni olisi sointua ja usein hyvin hiljainen, mutta ne menisivät muita herkemmin epävirvisiin. Ja herkät ihmiset ovat alttiita ylivirittymään ja kuormittumaan, koska imevät ympäristöstään valtavan määrä vaikutelmia ja ärsykkeitä. Ja semmoiset asiat, jotka on muille mukavaa ajanvietettä tai virikettä ja hauskoja asioita, niin ne voi olla erityisherkän kannalta liiallisia. Sosiaaliset tilanteet tai ihmissuhdeongelmat. Erityisherkät, niin kuin mä tuossa alussa sanoin, niin he haluavat yleensä tavata ihmisen kahden kesken, maksimissaan niin, että on kolme yhteensä. Ja sittenkin he haluavat vähän väliä pitää taukoja, että he pääsevät välillä vetäytymään ja kasaamaan itsensä. Herkkä ihminen voi kuitenkin olla niin kuin monin tavoin tämmöinen stressinsietäjä ja säätelijäkin, mutta hän ei kuitenkaan voi jatkuvasti elää semmoisessa ympäristössä, mikä on ikään kuin säädetty huutajille, ja vaikka herkkä kuulisi ihan kuiskausinkin. Ja jotkut tämmöiset hengelliset tilaisuudet voi olla semmoisia paikkoja, joissa puhuja huutaa ja kovaan ääneen kertoo asiansa, niin ne voi olla liikaa herkille. He voi lähteä pois, kun ei kestä sitä. Vaikka se muuten se asia ei heitä niin koskettaisi sillä lailla, että he ei kestäisi sitä kuulla, mutta se pelkkä huutaminenkin voi olla jo syy lähteä pois. Sitten Janna vielä kuvaa herkkää ihmistä myös, hän vertaa sitä astiaan, joka täyttyy muita nopeammin. Et jos ajatellaan, että normaali ihmistä täytetään yhdestä hanasta, niin herkkä ihminen on sellainen, että sitä täytetään ikään kuin useammista hanoista yhtä aikaa. Ja sitten tietysti se, että täyttymisnopeuden lisäksi sillä on vaikutusta, että millä sitä astiaa täytetään. Et jokaisella ihmisellä on omat elämänalueensa, mitkä tuottaa enemmän kuormitusta kuin. Ja jokaisella on tavallaan taipumus sellaisiin paikkoihin, missä he kokee vähemmän kuormitusta, ja sen vuoksi yleensä erityisherkät aika usein vetäytyy. Ja sillä tavalla he säätelee sitä omaa kuormittumistaan. Tuli mieleen sellainen kokemus, kun olin tästä asiasta puhumassa jossakin, ja sitten se oli ilmeisestikin aika monille ihmisille tuli se asia niin uutena. Ja sitten yksi vanhempi täti-ihminen tuli mun luokseni sitten, kun mä olin päättänyt sen puheen, niin hän sanoi, mä kyllä jatkoin siitä vielä sitten sen jälkeen, mutta hän sanoi, että tämä on niin, hän kyyneleet silmissä sanoi, että hänellä on, hänelle jotakin niin uutta, että hänellä on ihan hirveä tarve, että hänen pitää päästä jonnekin yksinäisyyteen itkemään. Eli tavallaan se, että hänen piti päästä se kokoamaan se kaikki, mitä hän oli saanut, ja päästä niin itkemään se pois. Herkälle on tyypillistä voimakkaat tunteet. Hän yleensä ei näytä sitä ulospäin, että hänen sisällään tapahtuu, mutta yleensä kaikki, mitä hän saa ulkopuolelta, niin hän kierrättää oman sisimpänsä kautta. Ja helposti voi tulla sellainen käsitys erityisherkästä, että hän on hyvin itsekeskeinen ihminen. Ja ajatellaan, että hän on tämmöinen lapsellinen ja subjektiivinen. Mutta ja hänellä on yleensä herkällä on se luonnostaan se
voimakkaat tunteet niin, että on hyvin lyhyt matka tämmöisestä alakulosta ekstaasiin. Ja voidaan ajatella, että hän on hyvin epävakaa, niin kuin mulle yksi mun asiakas viime viikolla sanoi, että muutama vuosi sitten hänestä oli psykologi kirjoittanut diagnoosin, että hän on epävakaa persoona. Ja mun mielestä hän oli vaan erityisjärkkä. 10 minuutin tapaamisen ja haastattelun pohjalta. Ja erityisherkkyyteen siis liittyy herkkyys niin negatiivisille tunteille kuin positiivisille tunteillekin. Ja palaute herättää yleensä erityisherkessä semmoisen salaman nopean reaktion. Että jos hän saa jotain kriittistä palautetta, niin tapahtuu semmoinen ja päänahka alkaa kihisemään ja tulee semmoinen hirvittävä pelästyminen. Ja se on semmoinen vahva putoaminen, mikä tuolle ihmiselle tapahtuu. Mä oon kokenut tuon tunteen, niin mä tiedän, mitä siinä tapahtuu. Sen jälkeen ei kuule eikä näe oikein mitään. Joten erityisherkälle ihan hienovarainenkin kritiikki tai tämmöinen palaute riittää, koska erityisherkät on hyvin herkkiä poimimaan vihjeitä ja ne antaa itselleen koko ajan palautetta ihan huomaamattaan. Että ne ei välttämättä tarvitse sitä ympäristöltä enää, vaan ne huomaa sen itsekin. Erityisherkille on erityisen tunnusomasta se, että he loukkaantuu helposti. Ja siinä yleensä tapahtuu tämmöinen sisäinen haavoittuminen. Heidän sisällä on paljon tämmöistä huonomuuden ja loukatuksi tulemisen kokemuksia ja sitä kautta se herkkyys loukkaantua on tullut. Osa herkistä on herkkiä itkemään, mutta sitä ei voi yleistää, että jotkut itkee, jotkut ei. Ikävintä on silloin, kun jos on semmoinen tilanne, että on tullut loukatuksi ja kun ei haluaisi näyttää, miten paljon sattuu ja kyyneleet vuotaa silmistä. Niin se tuntuu erityisjärjestä erittäin epämukavalta. Noita ihan muutamalla sanalla haluaisin käydä vielä noita tunteita läpi. Herkällä ilo on lapsenomaista. Eli hän kokee semmoista syvää iloa. Ja on sääli, että jos esimerkiksi parisuhteessa alkaa olla niin, että ei olla niin läheisiä, ei näytetä tunteita, ei näytetä ilon tunteita ja muuta, niin voi käydä niin, että myös tämä ilo, mikä on erityisherkän tämmöinen hyvin positiivinen puoli ja se ilon näyttäminen, niin se toinen osapuoli jää tosi paljon sitä paitsi. Ja ahdistus on taakka, jota usein herkät kantaa ja usein sillä diagnoosilla heitä tulee myös terapiaan, kun psykiatrit on kirjoittanut. Se on semmoista sielullista kokonaisvaltaista pahaa oloa. Sitten erityisherkillä on paljon pettymyksiä elämän aikana. Ne voi olla hyvin syviä ja ne on haavoittanut ja ne voi olla hoitamattomia. Ja se, että ei haluta näyttää niitä pettymyksiä, koska sielu ei kestäisi sitä, että näytetään muille. Tuosta loukkaantumisesta voisi paljonkin puhua, mutta mä luulen, että Salme on varmaan viime seminaarissa käsitellyt tätä sisäiseen lapseen liittyviä asioita paljon.
Mutta mä sanon vaan, että se on erityisherkän kompastuskivi. Ja tavallaan erityisherkällä on siinä semmoinen paikka, missä hän voi eheytyä ja kokea semmoista, että hän on hyväksytty semmoiseenaan, hän on rakastettu. Ja että hän voi kasvaa siinä itsetuntemuksessa niin, että loukkaantumiset ei enää tunnu semmoiset asiat, mitkä aiemmin on tuntunut, koska ne voi olla hyvin mitättömiä ne, mitä erityisherkkä kokee. Sitten se, että erityisherkät on hirveän helppoja syyllistymään. Et ne on semmoisia, että mitä tuli tehtyä ja mitä tuli sanottua ja ajateltua. Joku pieni asia voi, he voi viikkoja vatvoa niitä, että mitä ovat sanoneet tai mitä ovat tehneet. Sitten se, että herkkä helposti pelkää torjutuksi tulemista. Ja pelkästään se epäilyskin siitä, että hän voi tulla torjutuksi, niin voi olla jo semmoinen totaalinen hylkäys. Sitten asia, mikä liitetään erityisherkkiin, on tämmöinen estyneisyys. Et myönteisetkin tunteet, joita sisällään kokee, niin herkkä saattaa alkaa niin kuin peittelemään ja kokee niin, että ne on liiallisia, että hän ei halua näyttää niitä. Ja lopulta hän voi alkaa rajoittaa tunteitaan niin ja sitten myös niin kuin etääntyä muista ihmisistä sitä myöten, että se alkaa jo lopulta uskoa sen, että se onkin hänen tämmöinen ominaisuutensa, jota hän alkaa pitää niin kuin ihan omana aitona itsenään. Ympäristöllä on valtavan suuri merkitys herkkiin ja ajattelen, että tai sanotaan tutkimuksissa, että noin puolet ihmisistä ei ole saanut turvallista ja rakastavaa tämmöistä riittävän hyvää lapsuutta, mikä olisi tarvittu. Ja kasvuympäristöllä on iso vaikutus siihen, miten herkät sitten aikuisuudessa selviävät. Ja sanotaan, että noin mielenterveys on potilaista, jotka aikanaan sairaalahoitoa viety, niin niistä vähintään puolet on olleet tämmöisiä erityisherkkiä. Ennen vanhaan oli näin, että jos oli näitä tunnettiin, näitä kyläkulmia ja erikoisia ihmisiä, niin niitähän kuskattiin sitten sairaaloihin ja taustalla saattoi olla vain, että se, että olivat niin herkkiä, että ne ei kestänyt sitä pienten yhteisöjen painetta tai suurten yhteisöjen painetta. Se, että ihminen tunnistaa itsensä herkäksi, niin se on mullistava kokemus. Ja mä ajattelen, että monelle se on ollut niin käänteen tekevä, että he on niin uskaltautunut lähtemään ihan uudella tavalla etsimään elämänsä sisältöä ja vaihtaneet kokonaan työtä, lähteneet kouluttautumaan ja monella tavalla etsiytyneet ihan uusille. Ja se on se minun asia, mitä mä jotenkin haluaisin, että ihmiset jotenkin niistä vanhoista tottumuksista, mikä erityisherkkyys on sitonut ikään kuin heitä, niin he vapautuisi lähtemään johonkin ihan uusiin unelmiin. Mun on ihan pakko sanoa nyt tuohon erityisherkän, mä lopetan tätä erää ihan kohta, mutta sanon, että jotenkin tuntuu, että
erityisesti mä luettelen paljon tämmöisiä ominaisuuksia, jotka on jotenkin ehkä mielletään, että siellä on jotain synkkää, siellä on jotain raskasta ja tämmöistä. Mutta herkällä on hyvin paljon positiivisia ominaisuuksia. Että he on usein herkästi lähestyttäviä. He on hyvin päämäärätietoisia. Kun heillä on selvillä se, minne he menee vaikka läpi harmaan kiven. Ja sitten heillä on sisäinen tämmöinen hyvin rikas maailma ja ylipäätään persoonallisuutensa on yleensä hyvin rikas. He on hyvin luotettavia ja harkitsevia, koska he niin syvältä pohtii kaikkia asioita. Ja yleensä he ovat hyvin lahjomattomia. Ne on päättäväiset, me teemme kaikkemme sen puolesta, mitä rakastamme. Niin lastensa kuin miehensä kuin työnsä kuin kutsumuksensa, mitä ikinä. Ja erityisherkkyyteen liittyy myös se, että heillä on suuri halu tehdä maailmasta oikeudenmukaisempi ja tasa-arvoisempi paikka. Näitä maailmaa suurempia ja elämää suurempia asioita. Sen lisäksi tämä luovuus ja taiteellinen lahjakkuus. Paljon jätin sanomatta ja aika paljon sanoinkin. Oliko teillä nyt jotain sellaista, mitä syntyy kysymyksiä? Ja oli ilmeisesti jollakin tavalla opista. Kiitoksia tästä astisesta Virvittä. Kuinka, joo, täällä heti on kysymyksiä aloittaa Salmesta ja sitten ole hyvä. Joo, kiitos hyvästä kysymyksestä. Mä olisin kysynyt sitä vielä, että miten sä erotat kun elämää herkään erityisherkästä ja sitten taas toisaalta epävakaasta ja tasapäivittämistä? Jotenkin mä ajattelen, että tunne-elämältään herkkä ja sitten tämmöinen tasapainoton ihminen, niin siinä on joku semmoinen, miten mä sanoisin, tällä ihmisellä, joka on niin kuin tunne-elämältään herkkä, niin hän on tietyllä tavalla hirveän tietoinen itsestänsä ja hän niin kuitenkin tuntee itsensä hyvin. Mutta sitten tämmöinen tasapainoton ihminen, niin häneltä puuttuu joku semmoinen itsetuntemus, että se ehkä sen takia näkyy sitten se tämä tämmöinen vaihtelu ja mistä sitten ikään kuin mulla ei suoraan ole tähän niin semmoista, millä mä pystyisin teoreettisesti sitä sanomaan, mutta että näin mä ajattelen, että mä erotan siinä tilanteessa, kun mulla on ollut sekä että ihmisiä, että niin kuin näitä, jotka on ollut tasapainottomia ja sen erottaa jotenkin vaan helposti. Entäs herkkä ja erityisherkkä? Herkkä ja erityisherkkä. No siinä kun herkkyydessä ja on niin kuin, siinä on tämmöistä hyvin laaja tämä, miten sinä niin kuin, katsotaan, että on ihan äärilaitaa erityisherkkyyttä. Ja sitten on semmoista herkkyyttä, joka on, jossa näkyy paljon tämmöistä, ei niin paljon näitä, ei tavallaan niin paljon semmoista niitä herkän ominaisuuksia, on paljon ekstroverttiutta, tämmöistä ulospäin suuntautuneita, mitä myös on myös erityisherkissäkin. Ne voi olla vilkkaita ja elossia ja tämmöisiä, et ei tarkoita sitä, että ne on semmoisia nyhtäröitä ja tämmöisiä, mutta että et siinä on vaihtelu on ja siksi monet ei välttämättä, ne ajattele, että no en mä mikään
erityisherkkiä ole. Mutta kun vielä herkkiä on, niin kun sitten sanotaan, että noin 20% sitten lisää siitä, mitä on erityisherkkiä, niin sieltä on jotakin, mutta ei ole niin. Ja se semmoista, että ei tule niitä, ne negatiiviset ei tule ehkä niin voimakkaana ja ne sielulliset kokemukset ei tule voimakkaina. Joo, kiitos. Birgitta, ole hyvä. Voisin vaan kysästä sitä, kun mainitsit, että noin puolella on mahdollisestaan turvaton lapsuus, niin mistä niin kuin mittakaavassa nyt puhutaan? Puhutaan tässä niin kuin tämän maan osaa vai tänne maan vai puhutaan koko maailma vai mistä kaikista puhutaan? No se, mistä mä olen tuon tietoni saanut, niin se oli niin kuin tavallaan tämmöistä, se on kansainvälisestä tutkimuksesta, mä olen sen poiminut sen. Sen mukaan. Hyvä, kiitoksia. Ole hyvä ja sitten sieltä ihan perältä. No, sä vastasit jo yhteen kysymykseen, mikä mulle tuli, kun mä tunnistin heti omasta lähipiiristäni niin monta erityisherkkiä, mutta sitten jo just ne diagnooseja, epävakaa persoonallisuushäiriö tai jopa skitsofrenia, niin siitä halusin kysyä, että voitaisiin olla näinkin vakava se diagnoosi kuin skitsofrenia. Ja sitten toinen asia, niin puhuitko äsken siitä kiusaamisesta, että erityisesti ja kiusaaminen? Joo. Mä sanoin ihan vaan mainitsin, että se, niitä kirja on nyt ilmestynyt ja suosittelen kyllä sitä luettavaksi. Se on hyvä kirja, että erityisherkät on sellaisia, jotka usein joutuu kiusatuksi. Niin työpaikoilla, kouluissa kuin kotikiusaamisesta. Niin. Ja seurakunnissakin vielä kaiken lisäksi. Joo. Mikä se sun kysymyksesi oli kanssa? Siis se liittyy diagnooseihin. Joo, niin kyllä. Ja mä ajattelin, että erityisherkkä on kovin herkkä kyllä myös niin kuin hajoamaan. Eli tavallaan kun se ulkoinen ristiriita tai se sisäinen on niin suuressa ristiriidassa sen ulkoisen kanssa, niin jotenkin se vaara myös niin kuin sairastua kitsofreniaan on iso. Paula siellä takana. Onko periytyvä? Tämä erityisherkkyys, ai paras ei sanomatta. Eli kun se on periytyvä, se tulee geeneissä. Ihan loistavaa. Se tulee, kun me ollaan saatu 50 ja 50. Toinen toiselta vanhemmalta ja toinen toiselta vanhemmalta 50%. Niin jommankumman vanhemman puolelta se tulee ja aika usein kun mä asiakkaalle kysyn, että kumman puolelta se sitten sulla tulee, niin sitten kun hetken miettii, niin sitten tajuukin, että ai siitä se johtuu, että mun isä on semmoinen tai siitä se johtuu, että se mun äiti on semmoinen. Eli on periytyvä leija. Mulla on ihan lista noita, mitä kaikkea mulla on, mitä lähdemateriaalia mä oon käyttänyt. Yksi kokoinen A4 on tuossa. Ilmeisesti Jounikin voi lähettää, mutta sitten mulla on tuossa tommonen, että jos te haluatte vaikka kameroilla ne ottaa kuvia, niin se voitaisiin vaikka laittaa tuonne eteiseen, niin voitte ottaa kuvat niistä. Mulla mä oon aikaisemmin käyttänyt, että mä oon uskannut mukana niitä kirjoja, että on voinut vähän selata, mutta nyt mä en sitten ottanut sitä kertaa. Olisi ollut niin iso määrä, että en ole sijastunut kautta. Eli kun annatte sähköpostiosoitteenne, niin sen myötä tulee myöskin sitten tietoa niistä kirjoista ja kaikkeista, mitä Birgitta jättää minulle, niin välittyy myöskin teille. Ole hyvä ja sitten sen. Aspergerin oireyhtymä, onko sillä jotain tekemistä tämän kanssa, kun tuntuu olevan hyvin paljon samoja? Joo, niin ja sitä monet niin kuin ajattelee, että siinä on hyvin paljon samaa, mutta se ei kuitenkaan, ne on kaksi eri asiaa. Et paljon samoja piirteitä, se on totta. Ole hyvä. Joo, se on totta, että jos on erityisherkkiä, miten sitä jaksaa? Joo, hyvä kysymys, koska muuta joskus aina ihmiset, kun
kun ne on kaatanut oman säkkinsä sinne, niin sitten kysyy, että hei, että miten sä selviät tästä nyt? Että niillä on niin hätä siitä mun selviämisestä. Mutta mulla on semmoinen oma tapani, millä tavalla mä niin jotenkin oon oppinut asioita. Eli se, että mä en enää pidä niitä tunteita sisällä, niin kuin mä siinä tilanteessa oon, vaan kun ihminen osoittaa, että hänellä on surua, mä suren oikeasti hänen kanssaan, se tulee luontevasti. Jos hänellä on iloa, niin mä iloitsen hänen kanssaan. Ja sen jälkeen, kun hän lähtee pois, niin mä koen vaan, että on hyvä olla. Se on se, se millä mä oon hoitanut itseäni, ja mä koen, että se on toiminut. Olipa hieno vastaus. Siinä täytyy terapeutin olla aidoin mielellään tekemässä sitä työtä. Siellä takana ja sitten siinä on jo Pekkaista. Se, että kun erityisherkkä
mies tunnistaa itsessänsä sen ja sitten tavallaan se ei ole helppo juttu, kun tunnistaa ja sitten tunnustaakin sen. Mutta että mitä se saa aikaiseksi, niin se saa tosi isoja asioita. Alkaa löytyä miestä ja alkaa löytyä sitä äijää ja alkaa löytyä semmoista niin kuin, mutta just herkällä tavalla. Ja minusta se on tosi hienoa, koska ne aika usein hyvin lamaantuneet nämä erityisjärkät miehet. Kyllä, ole hyvä. Semmoinen kommentti, ei oikeastaan kysymys, mutta se huomio vaan, että kun toi erityisherkkyys on noussut kauhean voimakkaasti pinnalle nyt ja sen Aronin tai Elenin kirjat on kaikki ne tullut julkaistun suomeksi ja muuta, niin sen kyllä huomaa, että kun ollaan keskusteltu tästä erityisherkkyydestä, se tuntuu jopa vähän häiritsevältäkin, että siitä tulee se, mutta se kuulostaa melkein jonkinlaiselta diagnoosilta tai leimalta, kun sitä korostetaan joka paikassa, että erityisherkkä tai jotenkin semmoinen, niin se, että sitten kuitenkin, että vaikka joku sanoisikin, että olevan se erityisherkkä, että siitä ei tulisi semmoista laatikkodiagnoosia, no niin, ahaa, sä oot tommonen erityisherkkä, koska niitä persoonallisuuksia on joka tapauksessa sen alla niin paljon, että se ei niin kuin tarkoita, että kaikki olisi sitten samalla tavalla niin kuin erityisherkkiä. Hyvä kommentti ja ehkä vielä tähän, että miten ajattelet erityisherkän ihmisellä niin suojautumisesta, niin voiko siellä olla vahvat suojatkin tepeissä, eli tavallaan se toinen voi tulla voimakkaasti esiin, joka on sitten tämmöinen kokemuksia läpipääsemättömyys ja niin päin. Joo, kyllä erityisherkä joutuu niin kuin suojautumaan ja on syytäkin suojautua ja mun mielestä tämä psykologiystäväni hyvin sanoi, että niin suojat pitää niin pitkään, kunnes pärjää ilman. Mä ajattelen, että kun sitten kun kasvaa semmoiseen, vahvistuu ja kasvaa ja itse tavallaan tämmöinen tuntemus lisääntyy erityisherkällä, niin sitten hän voi laskea niitä suojamekanismejansa pois, mutta kyllä on. Ja sen takia hän usein sitten, se on se äärimmäinen, kun sitten se tavallaan vetäydytään kokonaan pois. Aika usein ne, jotka tuolla nettimaailmassa, nämä on viimeiset, kun joskus sellainen asiakas kävi, joka sanoi, että eihän tarvii ihmisiä, että on kaikki netissä. Että eihän tarvii kohdata, että miksi hän lähtisi tuonne puiston penkille istumaan. Että hän on, pärjää niiden netti-ihmisten kanssa. Vielä yksi kommentista. Yksi kysymys tuli vielä mieleen, että miten sitten niinku erityisherkkäinen parisuhteessa, tai onko se yleensä olemaan niin, että niinku erityisherkkäistä tulee pariskuntiin myös, vai onko se, että sille ei ole niin semmoista yhteyttä? Tai... No niissä on, ne kokee, siinä on tietty helppous, kun on sama, kun on erityisherkkiä molemmat. Koska silloin ymmärtää, mutta sit niistä parisuhteista voi tulla tylsiäkin. Mutta sitten se, että et hirveän rikastuttavaa voi olla se, että usein erityisherkät jollakin tavalla kutsuu sitä ei-erityisherkkää puoleensa silleen, niin, että et siinä koetaan semmoista jotain maagista. Mutta se maagisuus voi aika pian sitten osoittautua semmoiseksi, että se voi olla aika konstikasta siinä parisuhteessa. Että ne ei ole mitään ihan yksinkertaisia juttuja, nämä erityisherkkiin parisuhteet ja avioliitot. Hyvä, kiitoksia. Vielä otetaan yksi valinta. Ikääntyminen vaikuttaa niin tähän erityisherkkyyksiin, koska yleensä niin kuin iän myötä kaikki herkkyydet häviää. Tänne arvoin jäsentyvät osittain ajattelut, on niin hyviäkin työtä sitä kautta, mutta miten se myös käy? No mä ajattelen, että se erityisherkkyys jää myötä, ainakin se mitä mä olen nähnyt asiakkaissani, mitä mä olen ympäristössäni ja sitten se mitä mä olen lukenut, niin se näyttää siltä, että erityisherkkyys lisääntyy tai sen tavallaan sen, mitä uskalletaan olla sitä, mitä ollaan, niin se on niinku se, mikä se hieno juttu, että uskalletaan olla niitä höyppänöitä ja niitä
sitä osoittaa niitä tunteita ja kaikkea sitä, mitä liittyy siihen erityisherkkyyteen, tämmöistä hauskaa, niin ne saa näkyä, eikä sitten enää välitetä, mitä muut sanoo. Kyllä, itse yhdyn tuohon, että entistä enemmän uskaltaa olla oma itsensä semmoisena kuin on, kun ikä tulee lisää ja oppii tuntemaan itseään. Aikaisemmin, kun ei oikein tuntenut, että oli vähän hukassa, niin sitä pelkäs oli tosi vaikea siellä. Pelkäs esiintymistä, puhumista, sosiaalisia tilanteita ja kanssakäymistä ja mokaamista ja lähes kaikkia. Mutta sitten kun on oppinut tuntemaan itseään sen herkkyyden myötä, niin sen saa tulla sitten aika monellakin tavalla esille, luovalla tavalla esille. Kun yritin vähän googlettaa, että mitä kutsumussana niin jotenkin kertoo tuolla mitä se netistä löytyy, mä en löytänyt mitään hyvää semmoista oikein, mikä olisi mun mielestä ollut osuva. Mutta tämmöisen vanhan Aristoteleksen sanomisen mulla on, että kutsumuksesi on siellä, missä taitosi ja intohimosi kohtaavat maailman tarpeet. Ja mun mielestä se oli aika hyvin. Sitten kun siihen vielä lisätään tämmöistä se, että miten Jumala on tässä kaikessa mukana, niin mun mielestä siitä tulee hyvä paketti. Joo, eli erityisherkkä on hyvin kutsumustietoinen ja hän haluaa tehdä elämässään todella elämään suurempia asioita. Ja mikään tavallinen ei riitä. Ja usein on niin, että herkkä tekee niin kuin tavallaan myös siitä rakastamastaan työstä taidetta. Vaikka ei olisi mikään sen enempää taiteilija, mutta koska hänellä on taito jotenkin tehdä siitä semmoista taidetta. Ja on sääli, jos näitä kykyjä, joita erityisherkällä on, niin jää huomaamatta. Usein kun mä puhun erityisherkkien kanssa heidän työstä, niin he viestittää sitä vahvasti, että he ei ole tyytyväisiä työhönsä. Ja ovat kauhean turhautuneita ja sitten kun mä kyselen sitä vähän sieltä taustalta, että no mikä siinä on, niin sitten sieltä tulee taustalta se, että he sanoo, että no katsos, kun mulla on halu tehdä semmoisia elämällä suurempia asioita. Ja mikään yksitoikkoinen tämmöinen ei-luova työ ei kovin hyvin sovi herkälle. Ja jos hän tekee tämmöistä yksitoikkoista ei-luovaa työtä, niin hän kyllä alkaa pian toteuttaa itseensä ja luovuuttaan ja hän tekee siitä työstänsä luovan. Hän muuttaa sen itsensä näköiseksi. Mutta sitten toisaalta on hyvittävän sääli, että jos ne lahjat ja kyvyt, mitä erityisherkällä on, niin ne jää sitten käyttämättä. Ja mä jotenkin näen tämän kutsumusasian hirveän vahvasti unelmista käsin. Erityisherkälle ei ole helppo unelmoida, jos siellä taustalla on kovin traumaattisia lapsuuden kokemuksia. Joskus mulle eräs nuori nainen sanoi, että kun hän ei pystynyt silloin lapsenakaan kirjoittamaan niin ystäväkirjoihin ja muistokirjoihin, että mikä hänestä tulee isona. Kun siellä kysytään, että mikä sinusta tulee isona, niin hän ei silloinkaan osannut unelmoida. Ei ollut koskaan tilaa sille unelmoinnille elämässä, ei lapsena. Jos sinulla on, ja tiedät, että sinulla on unelma, niin Jumala on laittanut sinulle tämmöisen intohimon, että tekisit jotain merkittävää. Ja etkä ole levossa ennen kuin lähdet liikkeelle toteuttamaan sitä unelmaa. Se on merkillinen juttu. Niin pitkään mutkuilet ja olet levoton ja voit huonosti, kun sitten lähdet sitä tekemään. Monet ei tiedä, mikä se heidän unelmansa on. Heille ei ole myöskään ollut rohkeutta
lähteä tutkimaan sitä. Ja toisaalta he ajattelevat, että ei minusta ole mihinkään. Se on erityisjärjestelmällä hyvin tyypillistä, että he punnitsevat itsensä ja hyvin köykäiseksi toteavat. Ei minusta ole mihinkään. Ja toisaalta sisimmässään tietävät, että he haluaisivat sitä ja haluaisivat tätä, mutta eivät rohkene. Mutta sä voit ajatella, mä ajattelen nyt, että tämä porukka kestää hirveän monen käsi nousi lähes kaikkien, niin mä puhun teille. Koska jos tämä porukka lähtee toteuttamaan unelmiansa, niin mitä ihmettä voi tapahtua. Kun mä ajattelen, että kun tämä ihminen on lähtenyt toteuttamaan unelmiansa, on tapahtunut valtavan isoja asioita. Minun elämässäni, mutta myös monien muiden elämässä. Niin sä voit ajatella, että kun sä olet Jumalan kuvaksi luotu, niin sä olet ainoa täsmälleen omanlaisesi ihminen koko maailman kaikkeudessa, ja kukaan muu ei voi toteuttaa sitä sun unelmaasi. Nuorena, kun mä olin jo nuorena ajatellut, että mä haluan palvella Jumalaa ja ihmisiä, niin mä sitten jotenkin epätoivoisesti ja pelkäsin sitä, että kun mä ajattelin, että kutsumus on semmoinen juttu, että Jumala heittää ihmisen jonnekin lähes pimeiseen paikkaan ja antaa lähes mahdottoman tehtävän ja sitten vähän niin kuin, että no yritä selvitä. Ja minusta se tuntui niin kuin, että kamalaa, että mä olen liian heikko tuommoiseen. Mutta matkan varrella mä oonkin huomannut, että se onkin ihan jotain muuta. Että kutsumus on myös omien unelmien todeksi elämistä. Ja jossakin vaiheessa Jumala valmistelee meitä aina meidän oman elämäntilanteittemme ja meidän kokemustemme kautta sitten kohti jotain kutsumusta, mitä hän meille hiljaa kuiskaa meidän korvaamme tai antaa ikään kuin semmoisia pieniä merkkejä, että hei, tätä kohti. Joskus silloin lapsuuden kokemukset ja nuoruuden kokemukset niin sytytti minussa sen palavan halun auttaa näitä. Mun on pakko kertoa tämä, koska mä koen, että tämä on niin iso juttu. Haluan auttaa lapsia ja nuoria. Se lähti oikeastaan mun pikkuveljeni siitä itkusta ja siitä lopullisesta, että menetin hänet, kun hän oli 17-vuotias. Hän päätti oman käden kautta elämänsä, kun se oli niin raskasta. Niin jossain vaiheessa mä tajusin, että mä haluan auttaa noita lapsia ja nuoria, ja sitten mulle tuli semmoinen, että joo, että auttaakseni noita lapsia ja nuoria, mun on autettava vanhempia. Ja sillä tavalla mä pystyn vaikuttamaan. Sitten mä 90-luvun lopulla ja 2000-luvun alkupuolella mä työskentelin tuolla Hämeenlinnassa, omassa kotikaupungissani silloisessa, niin kehittämässä tämmöistä moniammatillista yhteistyötä. Ja mä tajusin, että jos mä vaikutan näihin viranomaisiin, niin mä saan nämä viranomaiset työskentelemään näiden lasten ja nuorten ja niiden perheiden hyväksi. Ja silloin asiat niin kuin menee eteenpäin. Ja sitten mä vielä tajusin jossakin vaiheessa, että sitten kun mä vielä oli semmoisia nuoria ja lapsia, jotka oli niin kuin, niistä nähtiin, että ne on menossa tosi huonoille teille jo tosi varhain, niin mä tajusin, että ne pitää pysäyttää rajummin. Että siinä pitää olla sitten oikein tämmöistä, niin kuin, käytetään vähän niin kuin vahvoja keinoja. Ja sen takia Hämeenlinnaan saatiin koottua tämmöinen viranomaisesta koostuva tiimi poliisilaitokselle, jotka sitten otti ensi kertaa, kun nuori jäi kiinni, niin ne tempastiin sitten sinne poliisilaitokselle ja siellä keskusteltiin. Semmoista mä monta kertaa mietin silloin, kun sitä toimintaa käynnistettiin, että voi kunpa tämmöistä olisi ollut mun silloin, kun mun pikkuveljeni oli pieni ja nuori, niin hän olisi todennäköisesti säästynyt.
sitten myöhemmin, kun tämä työn vaikuttavuus alkoi näkyä, niin sitten ihmiset sanoo, tai minä oikeastaan sanoin yhden tutkimusorganisaation toimitusjohtaja, että tiedätkö sinä Birgitta, että sinä olet tehnyt sosiaalisen keksinnän. Ja minusta se oli tosi hauskasti sanottu, kun voitteko kuvitella, kun lähdet oikein niin kuin heikoista lähtökohdista niin kuin perheessä elämään ja kaikki lähtee siitä kokemuksesta, että sinä tiedät, että mitä on elää semmoista elämää ja lähdet sitten niin kuin viemään niitä asioita eteenpäin. Ja sitä omaa unelmaa viemään eteenpäin. Ja sitten saat vielä muutkin ihmiset syttymään siitä samasta asiasta. Heillä on ollut se sama tyyppinen unelma ja he ovat odottaneet sitä omaa aikansa. Sitten joku sanoi, että olet tehnyt sosiaalisen keksinnön, niin se tuntui tosi hauskaa. Et voitteko ymmärtää, että miten suuria paloja pienet tulet ja unelmat voi sydämessäni syttää. Kun sä lähdet tavoittelemaan jotain omaa unelmaasi, niin sä tulet tietoiseksi siitä, että mikä se sun henkilökohtainen unelma on. Se avautuu sulle askel kerrallaan niin kuin mullekin. En mä heti tajunnut, että hei, koko maailma uusiksi. Vaan että se lähti siitä niistä pienistä asioista ja on laajentunut koko Suomeen ja Eurooppaankin. Ja mä voin vakuuttaa, että se ei ole mun ansiota, vaan se oli se Jumalan siunus, mikä oli siinä sen mun unelman yllä ja siinä, että muutkin syttyi sille asioille. Se on ihan varmaa, että kun lähtee toteuttaa omaa unelmaansa, niin joutuu kasvokkain pelon kanssa. Ja se on toisaalta kyllä niin kuin erityisherkkäille hyvin tuttu tunne, se pelko. Mutta se usein onnistuu sotkemaan sitten sitä unelmaa. Ja yleensä se on sitä, että tavallaan niin kuin se eniten se pelottaa sen sieltä omalta mukavuusalueelta lähtien. Mutta sitten kun on astunut sen rajan yli, sen oman mukavuusalueensa rajan yli, niin sitten ei enää pelota. Sitten alkaa asiat tuntua, ne mitä on ennen pelottanut, ne tuntuu aika tutuilta ja niihin tulee semmoista tuttuutta ja helppoutta. Ja hyvin todennäköistä on, että kohtaa monenlaisia esteitä, niin minäkin. Ensin ei tiedetty, että mistä, millä rahalla tätä kaikkea monia työntekijöitä palkataan ja näin. Ja sai sosiaali- ja terveysministeriössä puhua Runeberg, että ne ymmärsivät. Mutta mä ajattelin, että puhun niin pitkään, kun kääntävät päänsä ja käänsivät. Ja sitten saatiin rahat. Ja sama kun tuli ihan tämmöisiä lakiin ja asetusesteitä, että ei ole mahdollista tämmöinen. Poliisimies lähtee tämmöisiin tehtäviin. Mutta sitten kun nämä ylimmät viranomaisetkin syttyivät näille ajatuksille kuntaliitossa sen aikaisessa, niin siellä eräs henkilö sitten syttyi sille ja hän lähti viemään tätä asiaa eteenpäin, niin että sekin este saatiin voitettua. Et se on vaan kumma, että sitten kun meillä on jotenkin halu lähteä viemään, niin ne esteet tavallaan pikkuhiljaa poistuu. Ne on vaan ikään kuin sitä, että ne pyrkii estämään meitä sitä, että näin ei tapahtuisi. Ja tavallaan sillä on myös vahva kouluttamisen, meidän kouluttamisen tavoite, että me kasvetaan ja kehitytään niin ihmisinä kuin itsemme tuntamisessa ja Jumalan tuntemisessa. En ikinä voinut kuvitella omassa elämässäni, että voisin olla toteuttamassa pieneltä osaltani näitä asioita lasten ja nuorten elämään ja heidän perheidensä elämään. Ja jotenkin ajattelen, että
Bruce Wilkinson sanoi, että tämä ei ole välttämättä helppoa elämää, mutta mitään vähempää voisi tuskin elämäksi. Erityisherkkä haluaa elää täysillä ja se tekee työstänsä myös niin täysipainosta ja antoisaa, että se kokee sen niin kuin joka soluaan ja nauttii siitä. Mä ajattelen, että tämä on niin kuin ainoa todellista elämää minun kohdalla, joka on johtanut siihen täyttymykseen ja siihen, että minusta on tullut se, mitä mä ajattelen, mitä Jumala on tarkoittanut. Pahasti on vielä kesken omasta mielestäni, kun on niin paljon kaikenlaista semmoista, mitä on, mutta pikkuhiljaa. Kaikkea ei voi tapahtua niin kerrallaan. Enkä sitä kestäisikään, jos tapahtuisi. Mutta se, että jos päätät lähteä toteuttamaan sun unelmaa, niin saat varautua siihen, että sä joudut muuttumaan. Sä et voi muuttaa herkkyyttäsi, koska se on sun geeneissä, se on rakennettu, se on biologinen ominaisuus sinussa, sun hermosto toimii just sillä tavalla. Mutta sä voit kasvaa siinä sun herkkyydessä. Ja sä voit oppia kaikista pettymyksistä huolimatta, mitä elämässä olet kokenut, niin voit oppia luottamaan. Voit oppia antamaan anteeksi ne loukkaukset. Ja kaikista vastoinkäymisistä huolimatta sä voit mennä eteenpäin. Rohkeasti. Ja peloista huolimatta toimimaan. Jumala on luvannut pitää meistä huolen. Hän on vahvasti sitoutunut meidän unelmiimme. Ja kun sä annat Jumalan muuttaa sun mieltäsi, niin sä alat näkemään itsesi hänen silmin ja hänen näkökulmastaan. Se on valtava helpottavaa erityisherkälle, joka näkee itsensä jotenkin niin vähäisenä. Sen verran ajattelen, että kun täällä on tätä tämmöistä vanhempaakin väkeä, mäkin olen 3 lapsen äiti ja 6 lapsen isoäiti, niin ettei luultaisi, että jotenkin se unelma on nyt jo liian myöhäistä lähteä toteuttamaan. Että jos et ole vielä elämässä koskaan unelmaa toteuttanut, niin vielä ehtii. Et musta on aivan mahdottoman hienoa, kun on näitä eläkeläisiä, jotka sitten kun ne pääsee eläkkeelle, niin sitten ne sanoo, että mä alan toteuttaa mun unelman. Ja ne lähtee sitten täysillä jotenkin ja ne on niin virkeitä ja elinvoimaisia vielä sen jälkeen, kun ovat työuransa päättäneet. Eli ei ole koskaan liian myöhäistä lähteä toteuttamaan sitä omaa unelmaansa. Ja se, että myöskin, että joskus voi sanoa, että voi ihmiset sanoa, että mä oon tehnyt elämässä niin paljon mokia, että ei ole mitään, että ei ihmiset luota minuun. Ja Jumalankin silmissä mä oon menettänyt jotenkin luottamukseni tai hänen luottamuksensa. Mutta se ei pidä paikkaansa. Eli sun ei tarvitse katsoa sitä, mikä on mennyttä, vaan sä voit katsoa siihen, mikä on sun unelma ja miten Jumala siitä johdattaa. Ja se, että kun sä tavallaan antaudut siihen tehtävään, joka sä koet unelmaksesi, niin kaikki voima tulee kyllä. Siitä sun ei tarvitse olla huolissasi, koska sanotaan, että minun ikeni on sovelias ja minun kuormani on keveä. Et silloin kun unelmaa lähtee toteuttamaan, niin se jotenkin tuntuu paljon kepposemmalta kuin se, että mikä se aikaisempi työ, joka tuntui niin raskalta, vaikka se olisi ollut kovin yksinkertaistakin. Ja Jumala ei koskaan anna enempää kuin mitä me jaksetaan kantaa. Just sopivasti.
tosi väsynyt. Mä olin sairastellut ja olin saanut sytostaattihoitoja. Ja mä ajattelin, että missä se Jumala luuraa, kun se ei näyttäydy eikä aina itsestään kuulua. Ja täällä mä vaan niin talsin ja yritän unelmaani toteuttaa. Sitten mä näissä tunnelmissa niin kuulin semmoisen erään tarinan, joka mua kosketti tosi syvästi. Jossakin saaristossa tai rannikolla, en tiedä tarkkaan sitä paikkaa, oli pidetty tämmöistä lasten leiriä. Ja eräänä iltana, kun muut leiriläiset viettivät yhteistä aikaa, niin eräs pikku tyttö meni rantaan katselle merelle päin. Ja leirinohjaaja tuli sitten pyytämään tuota tyttöä, etteikö hän tulisi muiden leiriläisten joukkoon. Mutta tyttö ei halunnut, hän vastasi, että hän on luvannut isälle, että hän odottaa. Ja ilta alkoi jo pimeitä ja edelleen se tyttö vaan seisoi siellä rannalla ja tähyyli merelle. Ja leiriohjaaja sitten tuli pyytämään, että tyttö tulisi jo nukkumaan, kun toiset alkoi jo yöpuulle mennä. Mutta tyttö vaan odotti isänsä. Ja sitten kun pimeys oli laskeutumassa, niin kaukaa näkyy laivan valot. Tuo paikka oli reitillä, jossa Ruotsin laiva kulkee. Ja sitten tuo tyttö kaivoi taskustansa semmoisen taskulampun ja alkoi tämmöisiä valomerkkejä näyttää sinne laivan suuntaan. Ja hän vilkutti sitä valoa ja se laiva lähestyi ja sitten kun se tuli siihen kohdalle, niin yhtäkkiä kaikki laivan heittimet palasi tuon koko rannan ja koko ranta täyttyi valosta. Ja sitten tyttö selitti sille hämmästyneelle leiriohjaajalle, että mun isäni on tuon laivan kapteeni. Eli meidän matkassa on taivaan isä, joka pitää meistä huolen. Että kun me vilkutetaan sitä valoa, pientä tuikkua, että hei, täällä ollaan, tarvitsisi vähän apua, niin Jumala vastaa ihmeellisellä tavalla. Ja hän tietää, mitä me tarvitaan, ennen kuin me oikeastaan osataan niitä pyytääkään häneltä. Joskus hän vaan vähän kokeilee, että miten kauan se kestää. Kauanko se tyttö kestää siellä yksinään, että ennen kuin se pyytää oikein kunnolla apua. Erityisherkän ei ole helppo niin kuin antautua ja turvautua täysin johonkin. Ja siitäkin mulla on omakohtaisia kokemuksia. Ja jossakin vaiheessa sitten tein semmoisen uuden vuoden lupauksen, kun olin aivan huolesta mykkyrällä. Ja ajattelin, että olin huolehtinut ja murehtinut ja jättäytynyt pois semmoisista töistä, jotka minulle takasivat hyvän toimeentulon. Sitten mä sanoin Jumalalle, että nyt meni syteen tai saveen, niin nyt mä en enää jaksa huolehtia. Että nyt on pakko niin kun sun auttaa mua ja mä jätän kaiken tämän, mikä on, niin sulle. Että jos et pidä huolta, niin sitten vähän sit on tarkoitettu niin. Ja joku ihmeellinen rauha mun sisälläni tuli ja ette usko muuten, mutta se rauha on kestänyt tähän päivään saakka. Se, että mä luovutin täysin sen. Joo, ja sitten sanotaan, että mitä suurempi unelma, sitä pidempi valmistautuminen. Jos sä annat Jumalan tehdä, luvan tehdä hänen työtään sinussa, niin ja sillä tavoin ja niin kauan, siis kun olet valmis vaikka odottamaan vähän pidempäänkin, just sillä tavalla kun hän haluaa, jotta hän saisi sinusta semmoisen puuttumaan sinun niin syvästi kuin hän itse haluaa, valmistaakseen suurta unelmaasi varten, niin mä uskon, että se tuottaa sulle suurta iloa.
jossakin vaiheessa Jumala voi pyytää sulta, että tavallaan sä annat enemmän kuin mitä sä oot ajatellut. Sä annat kaiken sen, mikä sun elämään liittyy. Se voi olla se, että sä joudut irtisanoutumaan työstäsi. En tänä aikana ketään kehota irtisanoutumaan työstänsä ilman, että on ihan varma, että se on tullut Jumalalta se ajatus, että se on Jumalan sen takana. Mutta joskus voi käydä näin, ja ne on rohkeita hyppyjä. Siinä vaiheessa, kun mun voimat tuli vähäiset ja mä sairastin paljon, niin mulla oli semmoinen, mä Jumalalle sanoin, että sä oot. Mä oon ajatellut, että nuoruudesta saakka mä oon halunnut palvella sua. Ja mä nyt huomaan, että mun voimat vähenee ja minusta ei taida olla enää tähän. Mutta että mä toivon, että vaikka mä kaiken menettäisin, niin kunhan mä vaan saan olla sun lähelläsi. Ja mä päätin, että Jumala on kuitenkin mulle tärkeämpi kuin se mun unelmani ja se mun kutsumukseni. Koska Jumala, on hyvä tietää, että Jumala välittää kuitenkin sinusta enemmän kuin edes sun unelmastasi. Ja hän haluaa, että sä voit hyvin ja voit erityisjärkkänä hyvin. Mun mielestä Tapani Suonto on sanonut hienosti, että johdatus ei ole pelkkä pään asia, se on ennen kaikkea sydämen asia. Ja että kun sydämessäsi koet huolta tai hätää lähimmäisistäsi, tarvetta osoittaa lähimmäisen rakkautta, sinun ei tarvitse kysellä, olenko Jumalan johdatuksessa. Jumala johdattaa lapsiaan hyvin paljon sydämen kautta. Kun rakastat Jumalaa ja lähimmäisiäsi niin kuin itseäsi, voit elää Jumalan tarkassa johdatuksessa ilman ainoatakaan suurta ilmestystä tai profetiaa. Eli ei tarvitse odottaa niitä pystyäkseen lähteä toteuttamaan unelmansa. Nekin aina vahvistaa kyllä, mutta mikähän mahtaa olla se sinun unelmasi tai ootko jo saavuttanut unelmasi? Jumalalla on kyllä semmoinen taipumus, että kun aikaisemmin unelma on saavutettu, niin hän haluaa tarjota uusia. Ja yleensä me aika mielellään saatetaan jäädä siihen, että me haluttaisiin omistaa se unelma. Että niin kuin nyt on kiva, tässä mukavuusalueella on tosi mukava olla, kun unelmatkin on saavutettu. Hetkellisesti siitä alkaa taas ainakin minua uudet unelmat. Niin jollakin tavalla kutsumaan. Ja se ei ole tosiaankaan tarkoitus, että me jäädään niihin. Ja herkille ihmisille ei siis mikään ihan tavallinen riitä. Ja mä sanon, että lähde kohti unelmaasi ja äläkä luovu siitä ennen kuin se on toteutunut. Ja lähde elämään sitä unelmaasi. Se on myös Jumalan ajatus sun elämässäsi. Kiitos. Mä olin aikataulussa. 10. Valtioitunut itsetunto, tämmöinen niin kuin minuutien
päät, häpeä, syyllisyydet, ahdistukset, läpikäymättömät jutut, jotka monta kertaa kuulostaa just samalta kuin esimerkiksi herkkyys on hienompi asia, kun sanoo, että mä oon niin neuroottinen. Ja miten sitten taas tämä vapautuminen siitä, eli eheytyminen, parantuminen ja kaikki tämä, mitä saa joulukin puhumaan siellä täysin vapaasti ja istuttomasti ja niin edelleen, niin onkin kysymyksessä vaan siitä, että tämä on itse tunnon alueen kysymys, jossa ihminen vahvistuessaan on vapaa olemaan sitä, miksi hänet on kutsuttu ja tarvittu. Joo, mä ajattelen, että itsekin kohtaan tämmöisiä ihmisiä, jotka sanoo, että mä olen erityisjyrkkä. Ja minulle tulee semmoinen ymmärrys siinä häntä kuunnellessa, että ei ole erityisherkkyydestä kysymys. Ja nimenomaan noin, mitä mainitsit, että niitä mitä niin on haavoja ja rikkoutumisia tapahtunut, että kun sitten taas mä ajattelen, että erityisherkän tunnistaa kuitenkin, että se 15-20%, joilla on se hermostollinen erilaisuus, niin se näkyy niin kuin tietyllä tavalla. Et sen vuoksi niin kuin helposti itsekin lähden sitten tavallaan niin kuin käymään sen asian, jos on minun asiakkaani, niin läpi sitä, että mitä siellä on ollut siellä menneisyydessä, että niitä ei selitetä erityisherkkyydellä. Mutta toi on ihan totta. Joo. Yhdyn tähän vastaukseen ehkä sillä tavalla näin, että me tunnistetaan tietyllä tavalla sitä erityisyyttä enemmän tai vähemmän ja sitten reagoidaan enemmän tai vähemmän. Ja nyt omassa työssäni haluan antaa mahdollisuuden siihen, että joku reagoi enemmän tai vähemmän tarjoamalla sitten koulutusta, ryhmiä ja terapeutista sielunhoitoa. Siellä alkaa sitten tapahtumaan sitä oman persoonan löytymistä hiljalleen, kun mennään kipua kohti. Ja aitous myöskin tulee esille koko ajan enemmän ja enemmän. Ja nyt kun riittävän pitkään ollaan tehty töitä, niin tämä kutsumus on sinne on tosi tärkeä sen persoonan kokonaisuudessa kehityksessä sillä tavalla, että se persoonallisuus löytyy sen kutsumuksen myötä. Ja tässä kaikessa tämä erityisherkkyys, niin uskon, että sitä on eri tasolla vielä kaiken lisäksi. Ja riippuen, että minkälaista sosiaalisesta ympäristöstä me tullaan ja perheestä tullaan, niin se näyttäytyy eri tavalla. Tavallaan kaikilla on sama mahdollisuus lähteä tutustumaan matkalle itsensä ja löytää sitä herkkyyttä entistä enemmän sen eheytymisen myötä. Eli uskalletaan olla herkki. Mulle vielä tulee semmoinen asia mieleen, että monestihan niin kuin nyt tänä päivänä, kun on tätä tämmöistä vastaliikettäkin erityisherkkyyttä kohtaan tullut, niin se varmasti lähtee siitä, että kun ihmiset työyhteisössä niin kun näkee, että kun joku sanoo, että mä olen erityisherkkä ja koko työyhteisö on sitä mieltä, että no ei taatusti erityisherkkä, vaan erityisvaikea. Että me niin kun osataan sitten, jos on sieluhoitajia tai ketään, niin osataan tavallaan niin kun hoitaa oikealla tavalla sitä ihmistä sen mukaan, että nekin voi tulla erityisherkkinä meidän asiakkaaksi, mutta että voi löytyäkin sieltä, että siellä onkin jotain muuta taustalla. Hyvä, kiitoksia Saksa. Joo, mä allekirjoitan täysin tonne. Ei pysty tekemään perustyötä, koska se kyllästyy viikosta tai etkö oppii sen. Ja mulla on aina ollut hirveän iso unelma. Mä aina pitänyt vähän outoina, mutta tää avastaa nyt hyvin. Mutta mikä se on niin kuin se, joka johtaa siitä hermostollisesta herkkyydestä siihen, että on ne ihmiset unelmoit? Se tuntuu, että on aika iso harppaus, vaan se, että on herkkä ja on unelmoinen. Mitkä on ne tekijät? Mikä se funktio on? No mä
kysymys. Mä ajattelen niin, että ensinnäkin se, että herkkä on herkkä kuulemaan, herkkä näkemään. Herkkä kuulee myös, niin kuin mä ajattelin, jos hengellisessä mielessä, niin hän kuulee hyvin herkästi myös ne Jumalan hiljaiset äänet, mitkä niin kuin kutsuu. Ja tavallaan hän on myös vahva niin kuin tuntemaan, että kun hän kokee jotain, että häntä kutsutaan ja että se on niin suuri kutsu ja vielä joka kutsuu, niin se on, niin kuin, hän on niin kuin otettu siitä, että hän pääsee niin jotenkin tämmöiseen mukaan. Ja erityisherkällä on, jos hän on niin kuin päässyt eheytymään ja jotenkin kasvamaan, hän voi unelmoida paljon isommista ja hän on halukas, hänellä on kykyä. Hän pohtii vahvasti, eli hänellä on näkemystä valtavasti asioihin. Ne ei näy eikä ne kuulu, jos ei kysytä. Mutta sitten kun kysytään, niin hänellä on niin kuin, hän antaa ymmärtää sen. En mä tiedä vastasta. Tämä oli hyvä vastaus. Koitetaan Paula ja sitten. Siitä oli jotakin hyötyä. Mä suhteutan näitä.
Joo, mä luulen, että itse pitää kommentoida sen verran, että itse näen, että tämä intuitiivisuus, mikä meissä on, ja myöskin profetaalisuus, niin kulkee hyvin käsi kädessä. Ja siinä sisältyy myöskin sitten hengen hedelmä ja kasvaminen, harjaantuminen, opitaan näkemään, kuulemaan selkeämmin. Ja se on tietysti tärkeää meille kristitylle, että tämä erityisherkkyys, se voi palvella herkästi myöskin Jumalan ilmoitusta. Ja siihen taas sitten täytyy tietyllä tavalla kuitenkin kasvaa koko aika terveellä hengellisellä tavalla ja oppia arvioimaan itseä, tiedostamaan itsensä ja myöskin niitä ilmoituksia. Ja tässäkin se hengen hedelmä taas on tosi tärkeä, että millä tavalla mitäkin tuo esille ja kuinka vahvasti, niin loppujen lopuksi se hedelmä kuitenkin kertoo sen, että mikä on sitten ollut totta, mikä on jumalista. Mutta tämä herkkyys, niin sitä voi kyllä kehittää ja ajatella vaikka unimaailmaa, että jumala voi unien kautta puhua, jos ollaan aktiivisia sen suhteen, että meillä on unikirja ja odotetaan sitä, että jumala puhuu kirjoitetaan ylös niitä asioita ja myöskin rukoillaan selitystä, niin jumala käyttää tätä aluetta, meidän herkkyysaluetta, entistä enemmän. Ja kun me harjoitetaan armolahjia, niin myöskin siellä ne alkaa toimimaan entistä enemmän. Ja tässä ehkä on itselläkin hyvä sanoa, että silloin kun tämmöinen erityinen niin kun Jumalan herkkyys itsessäni avautuu, niin se oli hyvin pelottavaa. Että se tunne oli semmoinen, että joko tämä on sitä, että tämä on todella pahaa ja mä sairastun tosi pahasti. Tai sitten tässä voi olla se, että tämä on tosi hyvää, että tässä on joku aivan erityinen tarkoitus. Mutta siinä kesti aikaa ennen kuin ymmärsin, mistä on kysymys. Ja tällä tavalla Jumala voi toimia myöskin. Jos ajatellaan tämmöisiä vaikka selvän näkijöitä tai ennustajia, joilla varmaan on myös tämmöinen vähän niin kuin halu tavallaan niin kuin parantaa maailmaa tai auttaa ihmisiä, niin onko tavallaan heilläkin tämän tyyppisestä kyse, vai onko se sitten jostakin jotain niin kuin semmoista tavallaan niin kuin viholliselta tulevaa viisautta, niin kuin, mitä he käyttää vai onko miten tänne? Niin mä en osaa sanoa sitä. Itse en niin kuin liitä itseäni niin kuin siihen, että olisin jotenkin ollut selvän näkijä, enkä tämmöinen, että vaikka olin herkkä, niin kuin jotenkin, mä en tiedä, onko väärä sana näkemään asioita, mutta jotenkin aavistamaan intuitionomaisesti, ja sitten varmaan se oli myös joskus sitäkin, että vähenki ikään kuin sanoi, että tuossa voi olla tämmöistä tai jotain tulossa, niin ne oli semmoisia aavistuksia ja hyvin varovasti joku jotenkin suhtautui itse semmoisiin, niin että en ihan kauhean rohkea ole. Lyhyesti vastaan tuohon, että ketä palvelemaan me antaudutaan, niin tietysti sen mukaan mennään, että sitä herkkyyttä voi olla kaikissa ihmisissä, jotka ei ole antautunut palvelemaan Jumalaa. Jos on antautunut palvelemaan Jumalaa, niin se esiintyy sitten tällä tavalla positiivisesti, jos ei, niin se voi olla sitten negatiivisesti esittyvä asia. Otetaan vielä muutama kommentti ja sitten Pasi. Saattanut olla, että on tuntenut ja kokenut ja nähnyt paljonkin juttuja ja sitten on vaan ajatellut, että tätä nyt on tätä samaa ja sitten kun joku on kysynyt, että näitkö sä jotain tai koitko sä jotain ja sitten kun se on sanonut ääneen, niin sitten on ollut, että toi oli kyllä niin jumalasta taas, että miksi et sanonut aiemmin ja sitten on ollut silleen, että aijaa, että niinku, sitten siinä pikkuhiljaa ja sitten ehkä siinäkin Jumala varmaan asteet kerrallaan rohkaisee käyttää sitäkin vähän ja sitten et jos... Kyllä. Se vahvistaminen, niin se on tosi tärkeä ja sitten taas ojentautuminen eteenpäin. Vielä yksi kysymys ja sen jälkeen, niin olkaa hyvä. Joo, mä
Ole hyvä, Pasko. Pasko, seuraa. Joo, oikeastaan mä haluaisin kommentoida tässä. Tämä on mun mielipiteen asiassa on se, että Jumala voi käyttää myös sellaista, joka ei ole tehty. Mulle tuli mieleen tässä semmoinen, että ei tule vaan mitään semmoinen kokkeita, ainoastaan erityisesti voidaan käyttää olla Jumalan käytössä. Tuli ihan mieleen, että täällä on mikä minusta ei ole lainkaan, mikä erityisesti ei ole hyvin pohjainen, niin en tarkoita sitä, että voisi olla pohjainen. Mutta Raamattukoulu silloin johtajat oli hyvin päämäärätietoinen, mikä oli herkkä, että hän sai syvältäneen Yhdysvalloissa, hän oli Suomessa syntynyt. Hyvä, kiitos Pasi kommentista. Mä sen verran lyhyesti kommentoin tuohon, että kun usein seurakunnassa jää huomiota erityisherkät, koska ne ei tuo itseänsä esille. Usein mielletään, että tämmöiset niin kuin hyvin vahvasti ekstrovertit ja tämmöiset karismaattiset ihmiset ovat niin kuin tämmöisiä Jumalan käytössä olevia ja erityisiä kokee suurta niin kuin semmoista vähäisyyttä verratessaan itseänsä